Olemme siis päässeet vektoraimoilla siihen pisteeseen, että lähdemme toiselle kierrokselle. Varsinaiselle isolle kierrokselle. Kyllä me kaikkea muutakin tyhmää tehdään, mutta nyt kierretään. Täällä on muuten aika satanan kuuma. Kerro. Moi. Tää oli se kärppäfani, tuli äsken huuteleen tuossa jollain megavoonilla meille. Kerropa tästä sun fanituksesta. En tii. Mä nimittäin kattelin teille ihan hirveen montaa noita teidän lippuja tuolla. Oo! Oh. Ja noikin kaksi on samalta vuodelta. Niin. Joo. Sä olet taiteilija. Kyllä. Mikä se on? En tiedä. Et tiedä? Onks tää joku peli? Ei. Mikä tää on? En tiedä. No miksi sä sitten teet tämmöstä? Koska se on hieno. Tää on joku Vektoraiman sivuilla oleva juttu. Eli... Ei. Mikä? Tää on tämmönen juttu, missä voi laittaa pikseliin joka 20 sekuntia. Okei, onks sä hyvä tässä? En. Onks sä jossain joukkueessa? En. Mikset? En tiedä. Ei mä otettu mihinkään joukkueessa. Onks tässä pelissä joukkueita? Ei. Sä oot kauheen negatiivinen. Joo. Mitä sä pelaat? Black Ops 3. Plopsi 3. Onks sä hyvä tässä pelissä? En. Onks sä Oulusta? Oon. Minkä takia? En tiedä. Mitä sulla on 45? Se on se aseen nimi. Okei, okay, I see. Plopsi 3. Ei se tän näköinen. Mullakin on Plopsi 3. Tää on custom mappi. Jaa, no se selittää paljon asioita. Sä näköjään lahtaa tollasia zombeja, se on kauhean suosittua nykypäivänä. Minkä takia? En mä osaa sanoa. Onks noi sun pisteitä tuo vasemmalla? Joo. Onks sä MLG? Joo. Onks sä EVL? Ehkä. Onks sä OMP? En oo varma. Höh. Ei tiedä mistään mitään. Mulla on tommonen jo! Ota lisää. En mä tarvi enempää niitä. Mikä toi Supreme on? Supreme. Kerro meille. Supreme. Laatumerkki. Mikä? Laatumerkki. Mitä, mitä he tekee? Vaatteita? Vaatteita. Ei vittu kerralla oikein. No laita taskuun. Siisti. Epo. Joopa joo, katsotaan paljonko mulla on näitä näiden jälkeen. Toi on hyvä tubettaja, venkää kattoon sitä. Pelaatko sä niinku samaan aikaan, kun sä katot ja luet? Joo. Sä oot niinku multitaskingin mestari. Teekö sä useinkin kauheasti samoja asioita kerralla? Aika pääsääntö sitten. Mikä sulla on niinku tommonen maksimimäärä asioita, mitä sä voit tehdä kerralla? No aika löystää 3, joskus silloin vahingossa ehkä 4, mutta sitten riippuu ihan asioista. Jos syö purkkaa, niin sit menee vaan 2. Mitenkä oli? Et jos syö purkkaa, niin menee vaan 2. Vois se niinkin sanoa. Toni, ihan oikein. Onko sä kattonut paljon Alkin videoita? No, mä oon tässä varmaan vuoden niin ajallisesti kattonut. Että tässä nyt no joo, joku vuosikaa perin löysin vissiin tämän. Ehkä rupesin kattoa aina, kun se julkaisuen video. Onko sä sen katanan nähnyt? Mä en oo itse ihan varma. Ihan siika hyvä katas. Se on ihan sairaan hieno. No pitääpä tarkistaa. Kiitti sulle! Jääkaapin näköinen kone. Oliko se kone? Eikö se on kuule kultavaa mini-jääkaappi? Joo, sori, mä en kerinyt katsoa sitä. Tuo on kone. Ei palu. Nää on kauheesti jossain muualla. Tää on niinku siis huomattavasti enemmän niinku poissa olevia ihmisiä kuin assuilla. Ymmärsittekö? Plus sitten loppuun myyty tapahtuma. Tää on ihan pitusti tämmösiä tyhjiä rakoja. En mä tiedä mihin ne on mennyt. Vai onks ne tullut vaan niinku... Otetaan nyt varmuuden vuoksi konepaikka. Mä pelaan Minecraftia. Ootko se hyvä tässä? En kauhe. No sä oot voitolla. Vai ootko? En. Vai pelaatteko te niinku väärinpäin? Nyt te ootte oikeinpäin niinkö? Nyt ollaan oikeinpäin, joo. No sit sun pitäis kyllä vähän prepata. Kyllä. Onks tää 7? On. Onko ollut hyvä?
On kyllä. Kumpi on parempi, kolmonen vai seiska? En oo kolmosta pelannut, mä sen verran nuori. Nää on junnuja. Voi siis, tuolla itse asiassa on tuolla, olikohan se Amikan piste, niin siellä on Tekken kolmonen, menkää koittaa. Voisi mennä. Kyllä, ihan ehdottomasti, menkää. Siinä on meinaan legendaarinen peli. Ja pieksäsin sut Yoshimitsulla ihan mennen tulla ja palatessa. Tuolta kurkkaa Gaben. Mitä sä pelaat? Mennään CS. Mitä sä pelaat? CS mennään. Onks tää CS? Ei tää oo. Mikä tää on? Tää on miks sä pelaat tällaista? Ei tää oo peli. Onks toi sun naama? Ei oo. Miks ei oo? Onks toi toinen, toi joka makaa maassa? Onks se sä? En oo. Onks sä toi joka on tossa pystyssä? En oo. Mikä sä oot? Mä oon mä. Sä oot sää. Määrittele tarkemmin. Kerro mikä on sää. Tuolla Tampereella päin me sanotaan sää silloin kun me puhutaan niinku kelistä, tiedätkö, onko aurinkoista vai sataaks. Miten sitä täällä Oulussa sanotte? Toi on kyllä vaikea kysymys. Mä kyselen vaan vaikeita. Niin. Jos mä kyselisin helppoja, niin tästä tulisi tylsää. Nytkö sä menet pelaamaan? Joo, nyt päästiin. Rysää peille heti. Joo. Varmasti. Näytä. Kestää. Tää on hidas netti. Pelaaks tää samaa peliä sunkaan? Se on nopeammin valmis. Rysää peille. Äkki. Menis jo. Siellä on kohta joku puolustamassa. Juoksee. Mene nyt jo. Kannattaa ottaa pyssy. Joku tulee pyssynkaan vastaan, niin saata turpaas, jos sulla on vaan puukko. Tiesitkö sä, ei kannata viedä puukkoa silloin, kun aseilla tapellaan. Mutta ase kannattaa viedä puukkotappeluun. Mut hei, me ollaan rehellisiä pelaajia, eiks niin? Joo. Me ei viedä pyssyä puukkotappeluun. Hyvä! Onks se meillä jo? Joko sä nyt oot meillä? Hyvä. Ryysää peille. Ei, perse se kuoli. Päivää. Mitä sä syöt? Nuudeleita. Onko hyviä nuudeleita? On. Mistä ostit? Tuolta kioskilta. Tuolta kioskilta. Onko ensimmäinen nuudelikuppi menossa? On. Onks toi saman kokoinen kuin sun auto? Ei sulla ole auto, sä oot Jonne. Onks tää sun kone? Tää on mun kone. Onks se hyvä kone? Semmonen semi, ei kovin hyvä. Tää pelaa tärkutosta? Joo. Onks sä ikinä pelannut Eingaben kanssa? Kannattais. Vittu, me ollaan kovia tässä. Me ollaan ihan huikeita. Meillä on tuo järjestäjissäkin. Kato yksi jäsen, että kannattaa tulla koittaa. Joo. Saatit tommosen astetta isomman näytön mukaan. Kyllä. Minkä takia? Eikö sulla pienempää? No, ei. Mitä sä kompensoit tällä? Millä tavalla? Niin sitä mä tässä kysyin. Ethän sä näe sitä kokonaan, kun ton toisen näyttö on edessä. No näen. Sano sille, että siirtää tota. No mut siis, kun tää on oikeesti ton paikka. Ai jaa. Mä oon päässyt katteleen tästä hyvin leffoja ja kyllä, kyllä. Klänkkiä pelaamaan. Niin säkin siis pelaat kuitenkin täällä kyllä, jotain. Kyllä. Joo. Onks toi siis oikeesti sun näyttäis? Ei. Tää on oikeesti sun näyttö. Tää on mun näyttö, mutta... Mä en pysy enää mukana tässä. Mitäs kaikkea pelejä sulla on tällä sun tietokoneella? No sekin on oikeestaan ton, mutta... mitä sulla on? Red Dead ja... No, Fortnite. No, AC:stä se Ezio Collection ja... Oletteko Kingdom Heartsia palannut? En oo. Kannattaa, ne on hyviä. Joskin aivan saatanan sekasia, jos yrittääkäs saada selvää siitä tarinasta. Kuule, ootko sä huomannut, että tää paikka on täynnä tämmösiä hikisiä jonneja? Kyllä. Miten sä uskallisit tulla tänne? Pakotettiinko sut? Ei. Ase ohimolla. Kyllä kotonakin niitä hikisiä jonneja on, niin eihän tää nyt eroa hirveesti. Niin. Tää on siis selvästi vaan totutettu tähän. Aivan siedätyshoidolla. Joo. Kiitoksia. Saako lyö shoutoutia? Totta kai. Pyry, me töihin. Käydään jakaa muutamat tarrat tähän väliin, kun niitä on tossa piipitetty. Niin. All right, nyt mennään laittamaan tarroja. Mä oon tarra.
Mennään laittamaan koneeseen. Lupu, seuraavana tuut antaa mulle tärän mun koneeseen. Odota siinä. Joo, play. Ei saatana. Peitä tuo. Hei, nyt pikkusen hävettää. Vektoraman ensimmäinen tarra menee jumalauta pleikkariin. Nyt se on kato muun TV, se ei enää pleikkariin. Kato, se ei enää pleikkari, se on muun TV. Hei, jätkä katsoa oikeita videoita. Mikä sun diagnoosi? Aivan laadukasta tavaraa. Mikä näissä on niin hyvä? Viihdyttäviä. No hyvä. Jos se kerran kelpaa, niin kyllä niitä katsoa kannattaa. Ootko sä oululainen? Joo. Minkä takia? Tänne mä synnyin. Tänne synnyit. Ootko sä ikinä poistunut Oulusta? Joo, Tampereelle. Tampereelle? Tamperehän on siis Suomen ainoa kaupunki, loput on pelkkiä asumiskeskittymiä, eikö niin? Joo. Kyllä, hyvä. Oululaisetkin on sitä mieltä. Ja Tappara! Sä olit niin kauheen kaukana, että piti vähän pysähdellä välissäkin. Siihen. Mihinkä kohta? Siihen keskelle. Ei siihen tuuletirillin. No laita sinne minne haluat. Kiitos. Noi, hyvä. Sitä kun katsoo täältä, niin se on oikein päin. Tässä on tuoletit. Hetki. Haastatellaan tätä tuuletin. Onks ollut rankat vektoramat? Okei. Okay. Sä oot niinku tolleen töissä koko ajan. Rupeeks oleen niinku painaan tää duuni. Joo joo, kyllä mä hiffaan. Miksei sulla ole tämmöistä vektoramapaitaa? Joo joo, aisii. Mut hei, tuu hakee tarra jossain vaiheessa. Haastatelkaas toisianne. Terve Sebastian, mitä kuuluu? Vedään uudestaan. Terve Sebastian, mitä kuuluu? Hyvää. Miten on ilta mennyt? No, hyvin. Miten se on mennyt hyvin? No, on tullut pelattua ja nyt kun tuli muun TV:kin käymään paikalla, niin parempi fiilis. Joo. No, en minä enää tiedä. Kähde meille vielä hommiin pääsette. Kiitos. Haastattelitko vielä tuuletinta äsken? Joo. Tunneksä se? Joo, se on ihan hieno tyyppi. Joo joo, se oli aika vähäsanainen. She blows nicely. Oh, I see. Häpeä Jonne. Teillä on aika vinkkeet pyykkinarut tossa. Joo. Minkä takia te olette tommoset tänne vetänyt? Tuli nyt mieleen, että tämmönen setupi on mahdollista laittaa tänne. Niin. Ottako te kalsareita ne kuivannut tossa? Mä kävin kotona vaihtaa. Kotona kävit vaihtamassa? Oliko, kannattiko? Ihan sua varten, joo, että sä tulisit tänne, niin laitettiin. No mä kato haistoin saman tien, että olette vaihtanut kalsarit. Joo joo. Mitäs te pelaatte? Dead or Alive 6. Kyllä. Loistavaa. Ootteko käynyt pelaan Tekken 3 tuolla Amikalla? Ei, ei olla. Ootteko pelannut Tekken 3? Ei. Oon mä testannut. Voi, te ootte niin junioreita. Te katsotte mun videoita. Minkä takia? En mä tiedä. Niin sä et tiedä, kyllä mä sen arvaa. Seksikäs tubettaja. Se on totta. Kuuliks sä mitä toi sano? Joo. Onks sä mustasukkainen? En. Vähän kannattais. Tiedätkö sä kuinka nopeasti mä vien? Se lähti menee, kiva. Helmeä käytöstä tommoista. Mikä sulla vaivaa, kun sä katot tollasen hampin videoita? Nää on hyviä videoita. Tietääks sun äitäs, että sä katot näitä? Ei. Hyvä. Et nimittäin kattois kauaa. Tässä ollaan kattoo. No niin, katoks sä silleen yöllä aina jossain peiton alla piilossa? Joo. Hyvä. Kannattaa kattoo vaan puhelimella tai sitten varmistaa, että sivuhistoria on tyhjä. Joo, aina mä poistan sen.
No niin, hyvä. Ihan oikein. No totta kai tässä on tällainen helvetinmainen todikokous. Näin. Ottakaa Assyillä katokaa mallia. Nää tietää kuinka käyttäydytään. Nää ei tiedä. Nää heittelee täällä ohjaimia. Äijät kuumenee ihan vitusti liikaa. Täällä on muutenkin lämmin. Nonni. Nonni. Mitä te haluaisitte meille kertoa? Yksi Fortnite-tanssi, yksi Edi. Sä teet hyviä YouTube-videoita. Sen mä tiedän. Oh, kyllä. Nyt arvostan tätä kaveria. Pitiks teille jotain tarjoa jakaa? Ei joo. Vittu, jätkät on kaikki jollain pleikkarilla. Eikö tuolla yhdellä on PC? Minulla on PC. Niin, saanko tarra? Haluatko nähdä, kun mä oon ite maalattanut kopaan? Mitä oot tehnyt? Ite maalattanut kopaan. Maalauttanut. Täältä voi tulla jotain helmiä. Vähän heikosti näkyy tästä, mutta ehkä se videolta selviää, minkä näköinen se on. Ai vittu, jätkä kattoo mun videoita. Mikä sua vaivaa? En tiedä. Mitä sä pelaat? En tiedä. Äijä meni jäihin. Haluatko sä tarra? Joo. Mihin lyödään? Koneen. Laitakki. Aha. Yes. Sir. Kiitos teille. Se oli meidän viimeinen tältä reissulta. Nyt vihdoinkin jäähylle juomaan. Pois täältä. Tai siis ei nyt pois mennä mihinkään vielä. Mutta... Terve!